Mä oon ollut Bitcoinin kannalla vielä puoli vuotta sitten aika vahvasti. Mä näen siinä vähän mörköjä. Johtuen Venäjän tilanteesta, johtuen energiakriisistä ja johtuen siitä, että koko maailma on menossa vihreämpään suuntaan. Sinänsä Bitcoin toimii, ei mitään ongelmaa. Sehän toimii niin kuin ennenkin, ei se ole muuttunut huonoksi. Mutta riskit siihen, että mainaamisen määrä vähenee, varsinkin jos ei toi hinta-ala nousta pikkuhiljaa ylöspäin. Siinä kohtaa, kun mainajat alkaa sulkea, siellä on 5 isoa firmaa, alkaa sulkea koneitaan, ottaa töpselit irti seinästä, niin siinä voi tapahtua todella nopea romahdus.